Joakim Zennykseltä morjesta. Tänään aiheena makrot. Ja heti alkuun se yleisin väärinkäsitys, niin makro ei ole pelkkä valmis vastausteksti, vaan se teksti on vain yksi osa sitä. Lyhykäisyydessään makro on tämmönen shortcutti, jolla saat yhdellä klikkauksella hoidettua kasapäin toistuvia rutiinihommia. Aina vastauspohjasta tiketin tilan muuttamiseen ja kenttien päivittämisestä omistajan vaihtamiseen. Mä näytän mitä mä tarkoitan. Mulla on tässä tiketti. Asiakas ei pääse kirjautumaan tililleen. Hän on nollannut salasana 3 kertaa, se ei ole auttanut ja tämä pitää nyt eskaloida tason 2 tukeen, koska mulla ei riitä taidot hoitamiseen. Ja eskalointihan ei pelkästään ole sitä, että mä siirrän tämän vaan eteenpäin, vaan mun pitäisi myös kirjoittaa tähän sisäinen muistiinpano siitä, mitä mä oon jo kokeillut. Muuten se tason 2 aspa aloittaa sitten nollasta, kun sitä lähtee purkamaan. Ja sitten pitäisi vielä nostaa prioriteettia, vaihtaa ryhmää ja tägätä, että me nähdään sitten kuukauden lopussa, että montako tikettiä on eskaloitu ja mistä syystä. Toinen vaihtoehto mulla on käyttää tähän makroa, joka me saadaan, kun me mennään tähän tekstikenttään ja laitetaan kauttaviiva, jolloin kaikki mun makrot tulee tähän esille. Toinen vaihtoehto on mennä tänne vasemmalle, jossa me nähdään kaikki meidän makrot tämmöisinä siisteinä kansioina, mitkä mulla nyt tässä on. Mulla on tehty tänne valmiiksi makro, joka on eskalointi tier 2 supporttiin, eli tästä kun mä klikkaan, se eskaloi sen sinne. Ja katsotaan mitä tapahtuu. Eli tuolta me nähdään, että se siirtyy tason 2 ryhmälle. Tänne tuli tagi eskaloitu T2 sekä prioriteetti on noussut korkeaksi. Ja tässä kohtaa makro ei kirjoittanut mulle mitään valmista tekstiä, vaan se kirjoitti mulle tämmöisen pohja, minkä mä voin tästä nopeasti täyttää. Eli mitä asiakas on raportoinut. Ja nyt kun mä oon täyttänyt nämä, niin tason 2 asiakaspalvelija saa semmoisen tiketin, jossa on oikeasti kaikki, mitä se tarvii, että se voi lähteä purkaa tätä ongelmaa, ei semmoista, moi voitko katsoa tämän eskalointia, josta kukaan ei tykkää, missä ei ole mitään lisätietoa. Ja tässä tämä saattaa näyttää ehkä vähän hassulta, kun on vain 2 viestiä tässä ketjussa, mutta jos tässä olisi vaikka parikymmentä, niin olisi ihan eri juttu. Lisäksi tähän tämä mun nimi on täyttynyt dynaamisesti assigniin paikalta, eli kuka tänne on sitten eskaloinut, ja nyt mä voin tästä tämän lähettää, jolloin tämä viesti menee sisäisesti sinne tier 2 supporttiin. Katsotaan sitten, mitä tuo makro tehdään, eli rakennetaan se alusta asti tässä. Mennään tuonne vasempaan kulmaan sieltä admin centeriin. Navigoidaan taas tuonne vasemmalle, sieltä workspaces ja makros, josta me nähdään sitten kaikki aktiiviset makrot, mitä meillä tällä hetkellä on. Oikeaan nurkkaan sieltä create makro. Ensiksi täytyy antaa nimi, ja tässä heti alkuun yksi pikku tippi, joka kannattaa ottaa heti käyttöön ensimmäistä makrosta lähtien. Eli mä en kirjoita tähän nimeksi pelkästään eskalointi T2, vaan mä kirjoitan sisäinen kaksoispiste eskalointi T2. Eli Zendesk lukee tuon kaksoispisteen kansiorajana, eli sitten kun asiakaspalvelija avaa sen makrovalikon, niin se ei näe semmoista liitteitä listaa, vaan näkee semmoiset nätit kansiot, minkä sisällä sitten on makroja, mikä meilläkin oli tuossa videon alussa. Ja tämän saa monessa eri tasossa, eli voi olla vaikka tilaukset, toimitus, viivästys, ja nyt kun makroja on vaan 10, niin tämä voi tuntua vähän turhalta, mutta sitten kun niitä on 200, niin tämä on oikeastaan ainoa syy, millä se asiakaspalvelija voi löytää sieltä ne oikeat makrot sieltä listasta. Jotain siihen descriptioni, jonka jälkeen me voidaan valita, että kelle me halutaan, että tämä makro on näkyvillä. Voidaan laittaa kaikille tai jollekin tietylle ryhmälle tai sitten pelkästään mulle. Selkeä, mä lisään tähän actioneita. Jokainen on yksi rivi, mitä se makro tekee. Klikataan add action ja laitetaan ensimmäiseksi sinne kommentti, johon me sitten laitetaan se viesti, mitä me halutaan siihen näkyviin. Lisätään toinen, joka on sitten ehkä se tämän tärkein, eli miten me saadaan siitä internal note, eli se ei mene sille asiakkaalle näkymiin, on, että me otetaan comment mode, ja laitetaan se sieltä privateiksi, koska jos se menisi publiciksi, niin sen jälkeen se menisi eskalointimuistiinpano suoraan asiakkaalle, ja se on semmoinen virhe, mitä ei tarvitse tehdä kerran. Sen jälkeen otetaan täältä prioriteetti, laitetaan se korkeaksi, otetaan ryhmä, laitetaan se tier 2 supporttiin, lisätään tagi, eskaloitu T2, että saadaan sitten raportille luvut ja sitten vielä viimeisenä ticket status aukinaiseksi sen jälkeen, kun me sen lähetetään. Nyt kun katsotaan tätä mun listaa, niin se tekstipohja on tässä vaan yksi osa ja se makro pystyy tekemään paljon muutakin. Ja jos se rakentaa makron, missä on pelkkää tekstiä, niin se voi olla, että sitä menee puolet hukkaan, koska luultavasti asiakaspalvelu joutuisi tekemään nämä kaikki 4 muuta kohtaa sitten itse. Ja kiireessä ne voi olla, että sitten joskus jää tekemättä. Sieltä oikealta voidaan painaa create ja nyt meillä on uusi makro. Toinen vaihtoehto, miten makro voi tehdä, on, että me tuolta admin copilottiin, klikkaat sen sieltä ja sanot, että luo mulle makro aiheesta XY
set, jonka jälkeen Admin Copilot pystyy luomaan sulle sen makron. Ja tähän loppuu vielä lyhyenä kertauksena, niin makro on tämmöinen manuaalinen, asiakaspalvelija painaa nappia, ja sitten jos haluat, että jotain tapahtuu itsestään, niin silloin sä haluat käyttää triggeriä. Jos haluat, että jotain tapahtuu vasta sen jälkeen, kun aika on kulunut jonkun verran, niin silloin pitää valita automaatio. Niistä lisää omissa videoissa. Nähdään taas. Se on moro!